Karvisen muan siirtofirman ukot piätteepi lähteä porukalla lomalle Teneriffalle. Vaimoille kerrotaan, jotta mennään viikoksi Kainuuseen siivoamaan Talvivaaran kaivosta ja toinen viikko pakollista karanteenia. Mukaan lastataan 50 lavallista Olvi 3 ostettu Kiuru NS-marketista sekä 500 kiloa hiilos grillimakkara. Heti alkuun käypi ikävästi, kun lentokone ei jaksakaan nousta lastin johdosta. Kiitoradan loppu lähestyypi uhkaavasti, kun lentokoneukot kuuluttaapi, että kohta käypi huonosti. Mutta onneksi juuri silloin Koposen Enska valittaapi, että eilen nautitut savumuikut aikoopi tehdä ison hajun. Pakko piästä vessaan. Sankarillinen Vähäsuon Pentti välittömästi ilmoittaapi lentokoneukoille, että ei hätää, on lennetty avaruusvehkeitäkin, joten Pentti männööpi ohjaamoon samaan aikaan, kun Kusti ja Kyösti laskeutuupi lattialuukun kautta konetilaan yhdistämään lentokoneen WC:n paskaputken suihkumoottoreihin. Samalla hetkellä kun Enskan pakki rusahtaa, Pentti laittaapi kaasun täysille, kone nousoopi ilmaan äänen nopeudella, kaikki ihmiset taputtaapi, vaikka haju lentokoneessa onkin vitullinen. Saavutaan etuajassa Teneriffalle ja hotellihuoneessa viimein Olvi 3 ja grillimakkaraa.